Anna Puu on saapunut meidän studioon vieraaksi. Oikein hyvää keskiviikkoa. Kiitos. Eikö tänään ole keskiviikko? Tänään on keskiviikko nyt toisen kerran. Että mikäs päivä se onkaan. Mä voin sanoa, että mä oon tällä hetkellä sellaisessa niin kuin, työviikollisessa mankelissa, niin kuin, kun on ollut jo pari viikkoa ja homma vaan jatkuu. Että mulla on mennyt jo viikonloput ja maanantaita ja kaikki sekaisin, niin mä yritän nyt pysyä edes jossakin kohtaa oikeassa päivässä. Jonkun päivä heittää, sillä on mitään väliä. Eikö se ole enemmänkin vaan väliä, että se on vaan arkipäivä? Joo. Niin, siis, että ei heitä nyt mitään viikonloppupäivää. Sitten mä aina sanon vähän silleen, että hyvää päivää. Niin, hyvää päivää. Hyvää arkea hei kaikille, hyvää arkea. Hei Jere Pehkonen ei stalkkaa sua ja seuraa sua paikasta paikkaan. Mä vähän kanssa katselin, mitä toi tekee täällä taas. Ja ensimmäisenä, te olette tavannut jo yleensä aamussa. Kyllä, perjantaina viime viikolla. Mutta mä sanon tällä, että Anna, mä tarvin Jere enemmän kuin sä tarvit häntä. Jere on pakko, hän on ykkös turaismies tässä kohtaa, kun Viki on poissa. Mutta kiitos, että tulit siitä huolimatta. Kun Viki on kipeä. Mitä sä kävit tekemään? No hei. Ei mennyt tähän näin. Minä en ole vieraana tässä nyt. Oi saakeli. Älkää keskittykö muuhun. Mitä sulla Anna kuuluu? No hyvää. Musta on aina kiva, jos on joku syy lähteä pois kotoa. Ai niin paha tilanne tällä hetkellä. No siis sanotaanko, että mä oon ollut aika paljon kotona silleen viimeiset 3 vuotta. No mutta ei satunnaisia koti... niin, poistumisia lukuutta. Mä just että koti ei aina, kodista, niin kuin kotina ole, kotona oleminen ei ole aina huono asia missään nimessä, varsinkin se tykkää olla. Siis viihdyn kotona. Niin mä ajattelin, että tätä mä just hain, että ei se ole viihdyn hito hyvin himassa. Että ei tarvi hakea niin kuin syitä sillä tavalla, että no ei ole jo kaikki mahdolliset ulospääset, mitä vaan on, niin käytän kaikki. Kissaristiäiset, niin. JNE. No mikä siellä kodissa sitten niin paljon viehättää? Miksi siellä on kiva olla? No, mitä sä teet himassa? No aika paljon sanon mun vuosien 96:lle, että elä heitä niitä palikoita sinne rappusiin. No niinpä tietysti. Ja elä heitä. Heitä kattoo ja silleen. Onko hän sellainen kissamainen, että hän katsoo siis, ja tiedostaa, että ai tätäkö ei sano heittää. Ja hän siis näyttää myös ihan semmoiselta brittikissalta. Oikeesti? Joo. Ja mä oon joskus tehnyt semmoisen kuva kollaasinkin, missä on siis brittikissoja, niin kuin lähikuvia niiden naamasta ja sit mun pojan kuvia. Lähikuvia hänen naamastaan. Mä sanoin, että Sale on ollut kissa entisessä elämässä. Tässä oli hauskaa se, että tässä näkee niinku sukupolvien ero. Mä voin väittää, että Tuija Kallio ei tehnyt musta ikinä mitään niinku tollasta, mutta silleen, että nykypäivänä toi on täysin normaalia, että äiti kyllä on ihan silleen, niin. Niinku. Joo. Kai sä oot säilyttänyt ne kuvakollaseja jossain vaiheessa vanhemmalla iällä, niin näytetään, että kato, täällä on nämä kaikki kuvakollasit susta ja kissoista, mitä mä oon tehnyt vuosien varrella. Niin, ja kaikki kuvamanipulaatiot. Joo. Onko sulla nyt kuitenkin ollut, harrastatko jotain semmoista, niinku, mikä vie sinut pois myös siitä kotiarjesta sitten, vai onko se nyt pelkästään sitten kissan näköisen lapsen vaatimista, vai oletko sä kerinyt tekemään jotain muutakin kuin musiikkia ja ole kotona? No siis kyllä mä nyt tietysti toki käyn välillä myös niin kuin ulkona. Mm. Ja mutta en mä nyt voi sanoa. Kyllä mä nyt välillä käytän salihommia tekemässä. Niin, mutta mä ajattelin, että et sä hurahtanut mihinkään näihin, tiedätkö. Me käytiin eilen pelaamaan. Padelia pelaan. Niin, no mä olin just sanomassa silleen, että okei, tää haastattelu ei tässä. Kiva, että kävit ja kaikki. Haluaisin uida jotenkin vastavirtaan ja olla silleen, että en ole ikinä edes nähnyt padelmailla. Mutta niin. Kyllä siis me pelataan mun miehen kanssa. Se on meidän yhteisharrastus. No, mutta hyvä, että on yhteisharrastus. Muutakin kuin musiikin teko. Niin, ja mä olin just sanomassa, että toki ikävää, että se on juuri padel, mutta me ei voida sille mitään. Me ei voida joka ihmistä täytyy hyväksyä. Ei. Se on vähän niin kuin you love who you love. Niin. Ja mä oon tajunnut, että me ei voida enää siis esimerkiksi Jeren kanssa niin kauheasti vittuilla kellekään, koska me käydään heittää tikkaa ja se on nyt selkeästi. Niin kuin mä oon heittänyt tikkaa, siis dartsia. Joo. Mä kuuluin meidän, silloin kun mä opiskelin kauppiksessa, niin mä kuuluin meidän koulujoukkueeseen. Elä viin. Oikeesti. Tiedätkö, mitä me tehdään tänään sitten? Tossa on darts-taulu ja tikat löytyy. Come on! Herra Jumala. Oliko sulla nickname? Oliko sulla niinku joku... Ei ollut. Ei ollut mitään. Mun nickname on aina joka paikassa Annikki-tähti. Annikki-tähti. Joo, niinku, oli se karaoke, oli se mikä tahansa. Anna Annikki-tähti! Joo, täytyy aina, se pitää aina silleen niinku ton ulkomaiden kautta kierrettää, kun me ajatellaan kuitenkin, että sä oot jossain mä voin olla puu. Niin, no totta.
No se on vielä nyt kun noin asia tota, muotoilet. Niin. Mutta siis mä kohtasin tämän vastikään, tämän dilemman. Toki mä oon siis tiedostanut tänä aina alusta mä, asti. Mä tiedostin se vasta nyt itse ja mä sanoin. No mut hyvä. No tässä on siis, tässä on muutama dilemma tässä mun taiteilijanimessä. No tää englanninkielinen versio, joka nyt sit viimeisimmäksi kun mä olin laulamassa tuolla NR-matsissa Jenkkien kansallislaulun tuo Tampereella, niin sitten siellä kysyttiin, että miten halutaan, että minut esitellään. Joo. Niin sitten he esittelivät minut oikealla sukunimelläni, eli Puustjärvenä. Joo. Ihan tästä syystä, että ajattelin, että no se ei kyllä soundaa välttämättä hirveän hyvältä. Mutta miten sulla... hyvin sulla, siis mulla ei olisi niinku tullut mieleenkään tässä. Hyvin sulla aivot siis niinku tietysti tässä kohtaa klikkaa sitä, että siitäkin huolimatta. Mä olisin mennyt ihan, puuna vaan. Joo, totta. Mä kanssa, että no se on artistinimellä, se on ihan artistinimellä. Anna Puu. Toisaalta se olisi varmaan aiheuttanut jonkunnäköistä silleen niinku semmoista hymistelyä, mikä on aina, siis kaikki huomio on hyvää huomiota kai. Kaikki huomio on hyvää huomiota, riippuu vähän. Ja sitten toinen tietysti suomen kielessä on se, että kun joskus aina joku huudattaa ennen keikkaa. Kun minä sanon Anna, niin te sanotte Puu. Joo. Et, se on, nyt kun sanoin, että mä en ole ikinä miettinyt tätä näin, mutta nyt se on paljon kompastuskohtia. Joo. Paljon kompastuskohtia. Mutta ootko käynyt koskaan katsomassa tota Springsteenia keikalla? Rusee. Niin. Ei, mulla ei ikinä ollut niin monta tuntia aikaa olla yhdellä keikalla. Mun kaverit on käynyt katsomassa ja sit mä olin sillä tavalla, että no niin, lähdetäänkö jo baariin. Ei kun tää keikka vielä. Tää soittaa 5 tuntia. Joo, joo. Hetkinen, eikö se alkanut joskus 4 päivällä? Sä, että joo, tää on nyt 6 tunti, kun se soittelee yksinään. Osa kaverista edelleenkin sillä keikalla. Niin. Mutta ei olla siis. Miten? Joo, no siellä on siis, siellä on fanikunta huutaa aina buuuu. Se on niinku buuuu. Niin ehkä mä ajattelin, että on silleen. Joo. Semihyvä juttu. Joo, ja siis you do you. Me ei voida tässä niinku yhtään, mutta mä en edes ollut miettinyt, että tässä voisi olla tietysti tämmönen niinku international dilemma olemassa. Mut joo, se niistä harrastuksista. Ja dartsia heitä ehdottomasti, koska tää oli ihan hirveä yhteensattuma, että sä oot ollut oikein niinku joukkueessa mukana. Niin, no siis tässä oli, tää nyt ei ollut silleen rakkaudesta laji niinku alun perin, vaan silleen, että et Turussa kauppakorkeakoulua vastapäätä oli silloin, en tiedä onko enää, niin sen niminen kapakka kuin proffan kellari. Siinä niiden tulitikkuaskissa luki, että luentoja elämästä. Ja sitten aina kun oli joku massaluento, missä ei olisi voinut vähempää kiinnostaa olla, niin me mentiin proffan kellariin ja heitettiin dartsia. Aivan. No, tai pelattiin biljardia jopa. Yleensä dartsia. Joo. No mutta mä oon kateellinen. Meillä on 3 miehen darts-klubi tällä hetkellä. Minä, Jere ja sitten parikan Mika on siinä mukana. Et vähän on vielä niinku köykästä, että me ei ole päästy mihinkään tämmöiseen järjestöjoukkueeseen eikä muuhun vielä, mutta perustettiin omaa sitten. Soittoa odotellessa. Sä oot meistä 3 ainut virallinen pelaaja. Niin, kun mä ajattelin, että voidaanko me tehdä pikku tryoutti tässä näin, että tota, ja niin, se siis on tosi löyhä. Ota se hetkinen. Joukkueessa olisi tilaa vielä. Paljon tota, onkaan aikaa siitä, kun mä oon ollut tossa joukkueessa. Ei mietitä sitä. No ei, hyvin se menee. Se on aika pyörälaajoa. Sehän on lihasmotoriikkaa, vaan se muisti tulee sieltä jostain. Mut siis itse harrastan enimmäkseen ihan tavallisen tikaheittoa. Eli siis mökkitikkaa. Ja on siinä kyllä ihan helvetin hyvä. Mun mielestä se on vaikeampaa. Se on paljon vaikeampaa. Se etäisyys on vähän pidempi ja sitten siinä pitäisi kai olla toinen. Ja ne on paljon kevyemmät ne tikat. Joo. Niin on semmoinen. Joo, ja sitten pitäisi olla jotenkin toinen jalka. Tuossa niinku dartsissa menee niin, että se sun... Sama jalka, mitä heität. Niin, just, niin se on siinä eessä. Mm. Ja yleensä aina sitten mökeillä, kun joku on sen tikkataulu siihen tintannut ja sitten sanoo, että ei nyt mökkiolympialaiset, sitten yhtenä lajina on tikaheitto. Ja sitten sanoo, että mistä se heitetään. Yleensä se on siltä jostain 3,5 metrin päästä se heittopaikka. Että hyvä, että sä saat ylettyä sinne siis taululle asti. Siis se on 5 metriä. 5! 3,5 on ihan lasten leikkiä. Mitä? 5 metriä. Mietit, kun sä hyppäät 5 metriä. Se on ihan hirveän korkea. Mä en saa se kerta singolla 5 metrin päästä sitä tikkaa siihen tauluun. No kun mä muistan, kun meillä oli silloin näitä yleensä aamun mökkifestareita jossain vaiheessa Vikin kanssa. Ja sitten siellä heitettiin niin mökkitikkaa. Niin. Ja mä tajusin siellä, kun me heitettiin, että se on ihan jumalattoman pitkä matka. Oh. Ja
sit siinä pitää olla vähän sellainen keihäs tyyli no niin, jotenkin. Niin en mä sano sillä tyylillä yhtään. Joo, joo. Mulla oli pakko kääntää just semmoinen Darth-tyyli ja sitten vaan kaikki mitä voima lähti kädestä, niin sellaisia roikkoja heittää. Risti askeleella otit sen heitä siihen ja vielä heittäydyt maalle. Kulan työntöä vauhti. Seppo Rätynä. Ja yliastuttuna aina, jos ei ollut tyytyväinen, niin aina siihen sitten siihen samassa. Mutta tämäpä hauska yhteensattuma, että meillä on darts-ammattilainen. Kyllä. Miten näin rikkinäinen puhelin lähtee? Mä yritän tästä, joku lehti tekee tästä scoopin vielä. Että Hanna Puusta paljastui. Darts-ammattilainen. Ei tykkää pitää menneisyyttään mukana. Ai saakeli. Lintsasi luennoilta, kun tähtäsi darts-ammattilaiseksi. Tällä hetkellä Viki on valitettavasti Saigonilla ainakin vielä tämän päivän. Katsotaan, että mikä tilanne on huomenna. Mutta Anna Puo täällä meidän vieraana ja Jere Pehkonen Vikiä sijaista. Täällä on nyt tämmönen niinku All Stars-legioona kaikkineensa. Dream Team. Niin, mä täällä ihmiset vaan vaihtuu. Sohi vaan Vikille. Niin, mä ajattelin, että ihmiset vaan vaihtuu mun ympärillä ja minä tässä istuskelen. Mutta mikä siinä? Äsken puhuttiin tikan heitosta yllättävän paljon, mikä oli suuri yllätys meille molemmille Jeren kanssa, että Anna joskus opiskeluaikoina ihan dartsia heitellyt, mutta tästä biisistä, niin pitääkö siis paikkansa, että tämä on tuolla Enkelten kaupungissa, eli Los Angelesissa niin alun perin kirjoitettu. Tai siis kahteen otteeseen. Aloitettu siellä ja saatettu siellä loppuun. Se on ollut 3 vuotta välissä. 3 vuotta välissä? Joo. No se on kypsyttelee. Niin kuin mä olin just sanonut. Kuulostaa ihan mun koulutehtävältä joskus ammattikorkeassa, niin mä hoisin asioita noin, että mä aloitin ykkösvuonna, ja sit oli jotain sellaisia asioita, mitä mä paketoin siellä viimeisenä vuonna. Ei. Eikö tota musiikkimaailmassa kutsuta niin sanotusti aromipesämetodiksi? Kyllä, annetaan tämä on sitä just se. Hautua siellä styrokiboksissa hetkeä. En heti keksinyt näitä loppulyriikoita tähän näin, niin annetaan kypsytellä vähän, aika kyllä se tulee sieltä. Siitä saisi semmoisen ihan hyvän näköisen sketsin kyllä, missä Immonen ja Brunilla ja sitten sinä, niin laitatte semmoiseen aromipesään nimenomaan sen biisissä. Tonni, ja nyt ei muuta kuin ootellaan sitten vaan 3 vuoden päästä valmistin tää kappale. No niin, kätevästi tää valmistin. Niin ja sit kun se on vähän silleen, että jäbät pesee silleen kätensä pois, että no sävelys on tehty. Niin. Ja sitten on silleen, että no sanotapas se sitten loppuun. Mut Kaliforniahan ja ylipäätään niin tuntuu olevan sellainen mesta, mihin suomalaiset musiikitekijät menee aika mielellään tekee musiikkia. Mm. Niin onko siinä niinku erityisesti joku syy, onko se niinku ympäristöltään semmoinen vai verkostoltaan vai mikä siinä on semmoinen syy, että juuri sinne on kiva mennä tekemään biisejä? No siis alun perin mentiin sinne sen takia, koska Brunilat asui siellä. Mm. Ja sitten siellä niiden kämpässä oli studio. Se oli aika silleen looginen. Mutta sitten meillä on ehkä vähän semmoinen ongelma, että sitten kun me yritetään tehdä täällä Helsingissä musaa, niin sit aina tulee jotain, niinku, joka katkaisee sen päivän tai että se arki painaa jotenkin päälle. Mm. Niin sitten tommoset selkeästi eri aikavyöhykkeelle kohdistuvat biisintekoreissut, niin ne on kantanut aina meillä hedelmää. Totta, mä en ymmärtänytkään yhtään. Tietysti sit kun te teette siellä tavallaan duunia, niin täällähän nukutaan. Niin ainakaan todennäköistä, että kukaan soittelee kauheasti mitään, että hei. Että et sori, mulla on yksi kysymys. Kyllä. Tai että voitko vastata tähän sähköpostiin nyt. Toi on ihan hyvä pointti. Moni myös sitten ilmeisesti tekee tätä ihan Suomessa, että lähtee johonkin mökille tai jonnekin tekemään viikoksi musiikkia. No joo, ollaan me sitäkin tehty. Joo. Mutta ilmeisesti se auttaa tosiaan, että lähtee sen niinku normaalin studioympäristön luota ehkä johonkin kauemmas, niin ei tule sitten sellaisia arkisia häiriötekijöitä. Toinen vaihtoehto on mennä silleen katvealueelle, että puhelimet ei vaan kuulu. Esim. Pommisuojaan, johonkin vanhaan metsään, mistä kukaan ei tiedä mitään. Tunturiin. Kyllä. Eikä löydä. Niin, joo. He eivät ole vieläkään palanneet. Joo, levyä odotellessa. Mä pistän silleen, mä en tee musiikkia, mutta mä laitan tuon katvealueen ylös tänne itselle. On monta kertaa kiinnostunut. Sori, nyt ei pysty. Joo, mutta sulla on varmaan niinku tää vuosi on työntäyteinen niinku siinäkin mielessä, niinku
musiikkia tulee selkeästi. Sitten tota, Voice of Finlandi, sehän nyt jatkuu tässä. No nyt meillä on itse asiassa paussi menossa, että me jatketaan sitten huhtikuussa seuraavan kerran, että alkaa livet. Me ollaan jo siinä vaiheessa. Niin, ja siellä on nauhoitettu jo etukäteen näitä, näitä jaksoja ja kaikkea. Miltä se tuntuu nyt? Sä oot niin hemmetin pitkään jo ollut siinä mukana, että jotenkin, siis niin, 6 vuotta. Tai siis 6 kautta. Eli siis mulla oli 1 välivuosi. Ja sitten mä menin takaisin. No, mutta se tuntuu siis siltä, että ei siitä kauaa ole, kun ne niin. jotenkin alkoi, mutta yhtäkkiä vaan aika... Niin yhtäkkiä siitä on tullutkin semmoinen instanssi, niin. joka elää jatkuvasti televisiomaailmassa. Onko olemassa The Voice of Finlandia niin. ilman minua? Niin. No se on hyvä kysymys. Ja sitä kysymmekin tässä nyt, onko? Tähän me tähdättiin, mitä onko olet, sitä? Haluatko siis sanoa, että ohjelmaa ei olisi olemassa ilman sinua? Tässä ei, missä se bussi on, niin mä heitä annan tuohon eteen. Johan se todettiin se 1 välivuosi, että hyvin ne siellä pärjäsi. Niin, no, mutta lähinnä mä mietin sitä, että kun on ollut pitkään tuollaisessa, sanotaan kuin talenttiohjelmassa, missä kuitenkin se teidänkin duuni on pitkälti sitä, että teidän pitää ihan oikeasti vähän niin kuin skauttaa ja skarppaa ja kuunnella ja miettiä, että mikä tässä on, niin kuin olisi millekin tyypille järkevintä ja niin poispäin. Niin vieläkö siitä jaksaa innostua aina kun kuulee jonkun uskomattoman äänen? Tai... Joo, siis sehän se siinä onkin, kun joka kaudella siellä on eri tyypit. Mm. Toki sitten satunnaisia uusioita siellä on, mutta lähtökohtaisesti siellä on aina eri tyypit ja kyllähän se toisen ihmisen innostus myös tarttuu itteen. Mm. Että sitten jotenkin sitä on kiva ruokkia ja niin kuin miettiä, että miten me niin kuin hiotaan sitä sun niin kuin timanttia selkeämmäksi jotenkin, että joskus se vaatii ulkopuolisen, eli tässä kohtaa niin kuin me valmentajat näkemään siinä toisessa se juttu. Mm. Tuleeko niiden osallistujien kautta monesti semmoisia omia muistoja artistiuran alkuvaiheilta, semmoisia, että mä olin ihan just samanlainen silloin joskus ennen kuin aloittelin? No joo, ja varsinkin kun keskustelee vaikka noista biisivalinnoista, mä huomaan nyt kun mä oon sit siellä niinku päättämässä biiseistä ja sit kun mä kuitenkin, silloin kun mä olin itse Idolsissa, niin mä muistan, että ne biisit, mitä mä halusin laulaa, oli silleen, että mikä? Sitten mä oon silleen, että siis ihan sairaan tunnettu biisi, silleen, mikä? Ja nyt sä kohtaat sitä samaa vähän niin kuin no tuolla. Siis en kohtaa sitä, koska mä kyllä niin kuin on aktiivisesti kuuntelen musiikkia niin kuin erilaista, mutta mä vaan tiedän, että mitkä ne kriteerit on siellä niin kuin ohjelma tai kanavalla ja tuotantoyhtiöllä, että halutaan, että esitetään suht tunnettuja biisejä. Mm. Että se, jos katsojat aina miettii, että miksi aina jotain näitä sitä ja samoja ja näin, niin se johtuu nimenomaan siitä, että ei me voida, niin. Niin, mä ymmärrän. Laulajat ei voi laulaa semmosia biisejä, joita yleisö ei tunne ollenkaan. Joo, ja siis toi on vaan niinku fakta ihan niinku senkin takia, mikä pätee muutenkin yleisesti viihteen tekemiseen, on se, että et valitettavasti silloin, kun vaikka susta itsestä tuntuisi katsojana siltä, että hei, että tää nyt maailma on niinku jotenkin todennäköisin biisi, ja miksi tää niinku tässä nyt soi tai jotain muuta, niin sit aina kun pitää ottaa se niinku massa huomioon, vaikka ajattelee se 5 miljoonaa ihmistä. Niin ne on kaikki siellä silleen, jes, mä rakastan niin, tätä biisiä. Niin, koska se on vaan se, että viihde ja kaikki tarvii toistoa ja tuttuutta ennen kaikkea, että asioista tulee sellainen, että hei, tää on niinku hyvä esimerkiksi kotona vaikka laulaa mukana, tai mitä se ikinä sitten on, tai katsoa mukana. Joku vitsi saattaa olla semmoinen, että se vaatii toistoa, jotta siitä tulee joku kulttivitsi ja niin poispäin. Mä ymmärrän kyllä ihan hyvin ton, että sehän voi joku olla silleen, kun ehdottaa jotain todella hyvää indie-biisiä, minkä säkin vaikka tietäisit, mutta sitten vaan niinku ehkä Pentti Haukiputtaalta ei sitten tiedä niin. sitä. Niin ja sitten aika usein mä joudun niinku torppaamaan semmosia ihan niinku siis hyviä biisejä, mutta jotka on niin tuotanto edellä tavallaan tehty, että siinä on enemmänkin vaan se fiilis, mutta siinä ei ihan hirveästi ole laulettavaa. Mm. Ja sitten kun toi on kuitenkin laulukilpailu ensisijaisesti. Mm. Miltä susta tuntuu se, kun mä olisin ainakin ihan maailman huonoin siinä, että kun mä tiedän, että siellä on niin moni lähtee isot haaveet ja unelmat silmissään tietysti sen kilpailuaan, se on ihan
uskomaton mahisees päästä siihen niin kuin messiin, niin te kuitenkin joudutte olemaan niitä, jotka lähettää ihmisiä kotiin ja aina joku tippuu ja joku äänestetään jonnekin ja näin niin seuraavaksi ikinä niin kuin työt siinä mielessä kotiin, että jääkö joku harmittamaan joskus, että jos joku on silleen, että no vitsi se nyt tippu, että oli tosi hyvä tyyppi, hyvä laulaja, mutta ei nyt vaan riittänyt, niin jääkö ikinä tollainen kaivertamaan? No on mulla jäänyt muutama tyyppi kyllä kaihertamaan ja erityisesti jotenkin kun näkee sen, että kuinka paljon ne haluaisi sitä. Mutta sitten on vaan semmoinen niinku fiilis, että sä et vaan oo rakas ystävä valmis siihen seuraavaan vaiheeseen. Mm. Että siellä panokset sitten jo kovenee ihan eri tavalla ja sitten vaan kun jos niinku näkee sen siitä ihmisestä, että tämä aika ei vaan riitä siihen, että sä olisit valmis. Mm. Ja anteeksi, mä lähetin sen demon. Mä tiedän, nyt sä puhut mulle suoraan tässä. Ja mä katoinkin tästä, että tämä outo katsekontakti, niin jotain syvempää tiesin, tässä täytyy tiesin, olla. Sitten sä menit masketsiin. Joo. Mä menin sinne, mihin ei tarvinnut, missä oikeasti vain ääni ratkaisee. Niin mä menin sinne sitten lopulta esittämään mun taitojani. Oli niin paska, piti kahteen kertaan vielä. Ei siltikään, ei vieläkään. Herra äänestettiin ulos, niin vielä ei artistina eikä kuorossa. Joo, vielä kerran täytyy yrittää. On se törkeä äijä kyllä, herra onne. Ihme, että ne vielä ne mua täällä roikottaa mukana. Mutta kiitos Anna, että kävit meidän vieraana. Mä nyt tiedän, että sä varmaan vastaat mulle tähän kysymykseen just silleen, niin kuin, että just nyt vasta uutta musa tuli, mutta mä nyt vähän kyselen kuitenkin silleen, että onko nyt lupa odottaa keväällä kuitenkin vielä lisää, on. Lisää musiikkia? On. Ilokseni voin kertoa teille. Hienoa, koska tämä on siis jumalauta perinteisin vastaus, kun sanoo, että hei, että tässä nyt varmaan ihmiset dikkaisi tästä Prince-biisistä täällä, niin sitten tulee helposti se, että no onko levyä tulossa ja milloin sitä tulossa. Mä voin kertoa seuraavan sinkun nimenkin. No kyllä. No niin. Mutta älkää kertoa, kun kertoo. Ei, tämä ei mene nettiä pidemmän. Luottamuksen piiri. Sen nimi on Rakkaus tappaa. Rakkaus tappaa. Mhm. Mhm. Mutta se ei kerro mitään siitä biisistä. Okei. Mystiikkaa. Mä oonkin odottanut semmoista kappaletta, minkä nimi on Rakkaus tappaa, ja se kertoo jostain mattojen pesusta tai jostain muusta, mikä ei liity mitenkään siihen. No vitsi, nyt sä spoilasit. No niin, sehän meni. Jere Pehkosen valvovan silmä alla siellä heittävät kolmen tikan parhaan darts-tuloksen, mikä sieltä nyt sitten irtoaa. Täällä Anna on jo kovasti lämmitellyt. Lämmittelyä perusteella, niin hän ei puhunut paskaa. Ei hän on todellakaan. Selkeästi ei todellakaan. Kyllä hän on selkeästi heittänyt. Tosta näkee, että hän on heittänyt ja sen myötä myöskin lintsannut koulusta ihan helvetisti. Mutta se on psykologiseen. Ai okei, heitti ihan päin helvettiä, ei tossa ollut mitään. Jos edes yksikin sinne tikkaa sun tauluun, niin on plussaa. Että on voiton puolella. Onko nyt siis kisaheitto? Vai haluatko vielä lämmitellä? Ei halua lämmitellä. Eli nyt ollaan kisaheitossa. Kisaheitolle sitten. Kisaheitto. Se on 12. Onko se 8? 20. Ja 20! Melkein tupla 20. Tarkistetaan vielä taululta. 8, 12, 20. Se on 40 points. Ai. 40. Niin, hän sanoi. Niin, kyllä. Aina 40 tuli heti. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.